operoiminen alapamassa ja Martalla sitten tornadoista selviäminen, tarinoiden kertominen, suora ammunta ja kaikenlainen jumppimeininki. Aplodit näille harrastuksille. Kyllä, kyllä, ja tullut hiski sanomaan, mutta tässä ensimmäinen mieleen, että tuo alapama, ettei ole mitään tekemistä toisensa kanssa. Kyselepä siinä, kun ohi juoksuvat jo. Joo, minä voin kysyä sitä. Elevä. Mutta nyt leikki sikseen, siellä on vielä sitten kolmas pari, 28. Öcan Turk tulee Vantaalta, alunperin Turkista, mutta nykyään Vantaalta. Ja Niina Holmberg Vantaalta on sitten eukkona. Ja Jousi ammunta löytyy heillä harrasteena isännältä. Eikö ole harvinaista kuulla, että sama harrastus molemmat? Eikö se ole isännä harrastus? Eukko ei harrasta mitään. Nuolten keräilyä, ei tämä muuta maalta ole. Okei. Okay. Siinä mennyt jo aikoo, hyvä. Nyt meni jänneksi. Ja näin lähdetään liikenteeseen. Ja aivan yhtä matkaa numero 27. Alapamaan pariskunta vetää todella reippaasti tuon lähtösuoran. Elikkä Kari ja Martha Alapamasta Yhdysvalloista. Sinnepä vaan, kyllä se tovesi haittaa tuota etenemistä jonkun verran. Pikkusen haittana näkyy olevan, mutta hyvin siitä noustaa tuota yleensä, niin kuule tullaan. Alapamannan pariskunta menee erittäin hyvää tahtia vielä tuolla takaisin kannessa. Hyvin tullaan perässä sieltä ja siellä on Ötson ja Niina on tulossa kakkosena ja sitten kolmantena tulee sieltä vielä Johani ja Johanna. Mutta hyvin tulee Kari ja Martta nyt sinne ensimmäinen kuivalle esteelle. Esteelle tullaan. Kipua hyvin menee sieltä äärettömän hienosti yli, lähtee sitten ihan takaisin kania, valtavia aploita siellä, okei, aaltona menee hoodot siellä ja taputukset kun mennään. Kyllä. Sitten tulee jo tasoitusta ensimmäisellä kuivalla esteellä, oli mikä tilanne, näyttää, että aika tasa. Joo, kyllä, aika on mennyt nyt jo toista minuuttia, pikkusen rupeaa tuossa Salomailla hyytymään loppusuoralla, mutta eipä siinä lännenlokarilla paljon auta, ei muuta kuin pöllistä yli ja maalia kohti. Iski Salomaan lännenlokari ja Salomaan tulee maaliin pikkusen, se tuo loppusuora aina on kangertaa, mutta hyvin mennään maaliin, tultiin Kari ja Martta maalissa, mistä on seuraavista tietoa paremmin. Nehän tulee niinku sopu kävelee tässä vaan sopu juttu nyt pistivät ja rupee rupattelemaan. Kysellähän, että mistä juttelevat siellä matkan varrella, kuule tällä hetkellä siellä tullaan. Nyt tulla. Ei paljon ei ole tiedon! Siitä lähettiin, kaksi kasit on tulossa siellä ja siellä on Ötjan ja Niina tulossa kakkosen vai tuleeko kakkoseksi? Katsotaan sitä loppuspurti Johanna ja Johanna vetäisi ihan semmonen arvottaa. Maalin kameran ratkaisu tuli tässä, siinä tuli niin tarkalle mentiin. Suohan teijä, kenenkä enää ensimmäinen ylitti maaliviju? 1.28.5, sillä ollaan pistesijoilla vielä. Ollaan, noilla ajoilla kyllä. Sehän on tuntia tuo ensimmäinen, niin, tunti kaksi. Ei, miten se muuten luetaan, se vieläkin jäi päässä, kukaan ei opastanut. Pertti Raukka, kun se on tottunut viisarikellosta ja allekasta katsomaan. No niin, sitä mä yritän, kun tämä aika on muuttunut niin pahasti. Se on rikitaali. Se ykkönen on siinä niin minuuttia. Ai se on minuut, joo, no sitten on nyt no, minä ymmärrän, hyvä. Sitten jatketaan. Hei. Sitten jatketaan. Kisa on suunnilleen puolessa välissä ja 1.04 on kärkiaika ja se on Britannia se on pari. Kova. Se on kova. Britannia pari pitää keulopaikkaa ja sitten suomalaisilla muut pitäisiä, mutta peli on kesken. Seuraavassa erässä numerolla 29 Takuya Akiyama ja Narumi Akiyama. And Takuya is from 10th Belgium and hobby is kendo and guitar playing. I don't know if it's a blues guitar or heavy guitar, but anyway, guitar playing. Naruka is from Kanagawa, Japan. Ja harrastuksena tee-seremoniat ja karaoke. Nyt tuli se karaoke. Kyllä. Karaoke. Ei ole karate nyt, vaan karaoke. And tee-seremonies. Ja sitten numerolla 30. Mikkelistä tullut pariskunta. Oliko Mikkelistä tulijoita? Aki ja Haihinnu Siitari. Ja paijassa lukee, älä lyö kännissä vetoa. No se on kyllä totta. Pertti, se ei sitä muista kyllä koskaan. Ota minä otan rypyn. Selvä juttu, sanotaan näin. Ronkainen tarjoaa. Ja numerolla 31
Mikkelin linjalla jatketaan. Sieltä Jouko Peltola ja Mirva Peltola saapuu myös Mikkelistä. Ja pingis musiikki, billardi ja musiikki heille ja samanlainen paita, älä sinäkään lyö kännissä vetoon. Niinpä tietysti. Nyt tulee jännä erä, siinä on Japanin maalta kaksi kilpailijaa ja sitten mikkeliläisiä loput. On todella kansainvälinen erä tässä. Nää savolaiset tän katsotaan. Oli, täällä on pieni episodi, mutta otetaan tuossa matkalla, katsotaan miten käy. Tää parit 30-31, niin Mikkelit. Eikä vaiheta eukkoja siellä. Ei vaihella niin, vaikka Mikkelistä ollaan, niillä on veto nimittäin, kun on kuulemma pikkusen illalla ollut tuossa laulelemassa ihan sillä ollut voimalla, niin oli lyönyt vetto, kumpi voittaa tämä homma. Niin minä ja kyllä kuten huomataan, tuossa on Narumi on alle 49 kilonen lisäpaino, reppu on hänellä selässä. Niin, Petteri. Ja näin, hyvä. Lähdetään liikkeelle ja kipi kapi ja voin väittää, että mikkeliläiset johtaa. Ja numerolla 31, se on Jouko Peltola ja Virva Peltola ensimmäisenä altaaseen. Mikkeliläiset meni ensin märäksi ja Lotte Japanin pariskunta ohittaa sitä välistä puikkaa. Se on niin pikkuinen, että se ei ota vesihaikkuja hirveesti tuossa, mutta ei kun kylmästi johto! Johto! Voittoon nimittäin toinen Mikkelin pariskunta menee siinä ja toinen tullaan perässä siellä. Sulla on nää 3-1 nimittäin on nyt meillä Joke ja Virva on tuolla ja sitä ennen menee Aki ja Hinna. Ja vielä on kuule Japanin porukka siellä, niin ei kun kädessä männöä. Ja nyt aplodeja, niin pessöä kuin Mikkelin Sakiin. Kumpiko voittaa, kuka se nyt tarjoaa sen konjakkipullon, kuule kun, ei kun suahan tiedä vielä, sillä on monta mutkoa matkaisia pari estettä vielä on siinä, et tiedä mitenkä tässä pian sökäämään, mutta vielä on Japani puolelle tämä homma, sen takaisin kyllä haarulta. Japani paineli tuossa vesihaaroilla keolla ja siinä on mikkeliläiset taistelee mitallisijoista tässä erässä. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja kysyppä matkalta kumpiko se, mistä ne veti vettoa siellä? Joku konjakkipullohan se pitää olla pakko, ei muuta. Japani tullo, siellä tullo nimittäin. Pelkiä Japani! Hyvä! Takuya, Narumi! Ja tulee sieltä ja suo... Ei mitään hätää ja aaltoja ja huutoja ja kaikkea mitä kerkittä ja keksittä. Maali jäi kun naurettele. Näillä se on hieno hymy pysyy, vaikka tapahtuisi mitä ympärillä, niin ne ei kun hymyile. Tämä kaksysin pariskunta, mutta nyt olisi mielenkiintoista tietää, kummanko häviää ja mitä voittaa. Mitenkä tässä käy nyt tässä Aki, Hannu, Jouko ja Virvan välillä. Ottelu vielä taitaa palkinto olla ihan mitä sattuu. Taitaa olla parempi palkinto tällä 3-1 Jokella ja Virvalla. Kolmantena tuli Mikkeli, tuli toinen ja kolmas sija, mutta hei! Meidän englanninkieli haastattelu, kysypä ihan suomessa, että mikä oli se palkinto tuolla Mikkelin porukalla, että mistä ne löi illalla vettoa? Kumpi asiat japanilaisesta eroon? No niin, kuka haluaa vastata? Mikkelin porukka, mistä löytää vettoa illalla? Hengittelöön, ryökkää. Nakkikopi hampurilaiset. Mut voin kyllä sanoa, että... Kaikille tiedoksi, älä lyö kännissä vetoa. Aplodit! Niin, otapa japanilaiselta kommentti nyt. Hei, tää oli loistava suoritus. Mitä sanoo meidän pariskunta siellä? First, I'd like to translate what the couple from Mikkeli said. Their slogan today is don't gamble when drunk. Okay, so we have our Japanese couple here. How do you feel at the moment? Was this the weirdest thing you ever done? Hey, it's great. Actually, yesterday we fell 3 times, so I was so anxious about this game. But today, yeah, I cannot believe this thing. Still, thank you so much. Aivan loistavaa. Herra juuri tässä kommentoi, että eilen kun he olivat harjoitella, niin he olivat kaatuneet 3 kertaa. Ja hän oli erittäin hermostunut tämän päivän kilpailusta, mutta niin kuin äsken kaikki näitte, niin hyvinhän se meni. Loistava vielä aplodeita meidän voittava erä voittajille ja aivan vaikka muuten mikkeliläisille loistavaa. Nyt sen takin syöttiin. Pertti. No tässä on. Kuule, tiedätkö miten sanotaan japanin kielellä, onko kantoeukkosi painavoitunut? Otapa. Levisikö takamus? No niin, just joo. Selvä juttu.
Kyllä se on. Se on. Hei, nyt minun on se kuva on siinä uusimmassa Eukokanon paijassa. Nyt kannattaa ostaa se. Kyllä.